No joo, tällä videolla ajellaan Oulutsonella jokkista Milla ja minä. Pikkusen akkua latailla ja rengaspaineita kahtoa. Ajattelin, että otan vähän pienemmälle nuo rengaspaineet, että jos vähän parempi pito olisi. Ei viimeksi kääntynyt eikä oikein lähtenytkään, että kokeillaan semmoista kikkaa. Perjantai päivä ja huomenna lähdetään sinne kuuden pintaan ajelemaan Oulutsonea kohti. Se on jo neljäs kerta, kun tälle kesälle käydään Oulutsoneella. On oltu lippupisteellä ja kuvaushommissa ja ajohommissa tänä kesänä siellä, niin käydään nyt vielä neljännen kerran. Ja ei olisi kyllä keväällä vielä Oulutsonella kuvaushommissakaan eikä lippumieshommissa käynyt mielessäkään, että vielä kaksi kertaa ajasi Oulutsonella tälle kesää, mutta näin pääsi käymään. Tämä vähän lähti taas lapasesta tämä touhu, kun kotikissa hommattiin tämä auto. Tuossa viikolla Pasi sanoi, että reenaahan vähän ajamista simulaattorilla, niin kaivelin ratin ja polkimet tuolta tavarojen alta ja pistin pleikkarin päälle, niin pari kierrosta pääsin breakfastissa kannaan rattaa ajamaan, ja sitten kun pääsuoralle tuli, niin ratti hajosi. Että en tiedä, onko se joku ennen, että hajoaa vehkeet kotona. Että minkälaista tuhoa huomenna tulee, mutta sehän nähdään huomenna. Otatko ne aamupallon? No. Kello on 5:25 ja ei muuta kuin menoksi. Ihan kohtalainen myräkkä oli yön. Heräsikö Pasi myrsky ääni? Minä heräsin, kun vettä satoi ikkuna. Huomenta. Myrsky vai täällä on? Mikä? Myrsky. Vaan tiedätkö nää mikä myrskyn jälkeen on? En minäkään. Lähettää selvittämään sitä Zonelle. Se on viikolla joka päivä vähän säätiedotus muuttunut. Oikeastaan joka toinen päivä on ollut niinku sadetta ja joka toinen päivä on luvattu polttaa lauantaille, niin se näköjään justiin sattui nyt niin päin sitten, että tänään sataa. Kelihän on kaikille sama, niin ei sen puoleen ole ongelma. Peräkontissa on joku orkesteri soittaa rumpuja, kun kolina kävi koko ajan. Pitäisi väliseinä hommata portteri. Ei oo muita tulijoita. Katastettu ja ilmoittautuu. Saadaan aie. Lähdetään kiertämään rataa.
Aulaisissa, kun kierrettiin rattaa, niin sanoit silloin, että tämä kisa jää mieleen syystä tai toisesta. Mm. Sehän jäi Pasin voitosta mieleen, mutta millä fiiliksillä nyt sitten tähän kissaan? Mä luulen, että tätä kisaa ei muisteta enää. Millä? Tämä on varmaan ihan ohi kisa. Niin voi olla. Mitä luulet itse? Pyttyähän sitä toivotaan, mutta saa nähdä. Mitä Pasi ottaa kisapäivältä? Kylmää tuulta ja kaatoja. Niin. Vähän sulla kampetta tarpeeksi. On pitää vielä leisävettä tänne alle. Toppahousut olisi melkein saanut olla. Melkein. Niin. Kato mikä varvikko sisään, mutta sä et näe kuvaata. Sitten odotellaan tuntia. Kisaa kääntiä millä ajaa ekaan. No niin. Jänskättää. Naisten luokka eessä ja sinä vastasit jo kysymykseen, että jänskättää. Sitten vaan ehjää ajoa. Mm-hmm. Eihän jännitä. Hyvä. Ja kato, kisa on kisalta vaan jännitys lisääntyy, kun tietää koko ajan enemmän mihin on ryhtymässä. Toisaalta ei, kun tietää, että ei tarvi niin kovaa ajaa, koska kun ottaa vaan ne oikeat ajolinjat, niin pärjää silläkin ihan hyvin. Niin, ei tarvi hullutella mutkissa. Elä pumppaa ennä. Nyt kaasua. Kaasua. Sitten tulee kyllönen paakkari ja jälleen siinä paikat vaihtuu. Piispan se saraa kuitenkin ykköspaikalla. Tämän lähdön on jotain.
jäi koko ajan kiinni. Ja mitä sitten siinä on, että se hirttää tuon kaan? No mitä sitten? No sitten kuuluu semmoisia ihan ihme ääniä aina välillä. Ei kuuntele ääniä, kuluukin kuitenkin. No siis välillä jäi röpöttämään. Joo, laitetaan vaan käynti. Ei muuta kuin... Ei se haittaa, jos se vähän jää se kaasu hirttämään. Mutta niin kuin tuossa viikolle mennessäkin voiko vähän nostaa sitä, jos se Sehän tarkoittaa sitä, että... No niin. Ei muuta kuin kamppeet pois ja ruveta rassaamaan. Mitä on kahtojat mieltä? Lähteekö auto paremmin viivasta, kun kuvio on väärinpäin takarenkaassa?
Kommentoikaa alle, kummi on asian laita. Tänne näin. Pitäis lähteä ajamaan. Millä mieli? Viillä mieli. Aina. Pitää koettaa mahdollisimman paljon viihettä saada yleisölle. Sä miettinyt vaan, että miten sitä teki. Mä veikkaan, että tuon auton kanssa ei tarvi paljon miettiä. Niin. Siinä on vähän liian hyvä alusta nyt, kun siinä on yksi hyvä iskä. Sekin on väärällä puolella. Sekin on väärällä puolella ja kaikkea, mutta katsotaan miten käy. Miten äijän käy. Täysillähän se pitää ajaa, mutta ei ole tavoitteita. Ostin muuten uudet hanskat. Nytkö lähtee? Nyt lähtee. Vauhti hanskat. Kato ottaa miten käy. Onko hyvä pito? Oo. Vanha kulunut erkkari pitää hyvästi tässä hanskassa. Ei ku viivalla. Ensimmäinen kierros täyttymässä ja edelleen mennään 3-6 välieriin suoraan. No, sitten lopun tuonne. Mitä kävi? Pyörähti ihan sammu ja tuntuu, että irtosi moottori ja laatikko, mutta en lähtenyt käyntiin ennen. Täyttä löylyä sieltä ei huomuankaan nyt tuosta laitteesta lähde.
40. Se ei voi olla, että sitä ei ole. Se ei ole lähtenyt käyntiin. Minä katsoin, että no muut tuli maali. Missä? Missä sinä? Seuraava lähtö sulla sitten on valmiin. Ei näkyy. Viiden auton lähtö tämäkin. Janne Huhtas, Eino Härö, Pasitakalo, Markus Tukko ja Janne Raininen. Tuota, muutenkin huono lähtö tuli. Oli vähän niinku ohjelmaa koko ajan. Kippasta vettä tuolla siinä. Niin. Oliko koko ajan oli ohjelma, niin kuin vähän lupasi, että yleisölle viihe. Puhuinko ihan potaskat, niin se ihan normaali. Siis paljon parempi oli ajaa kuin viime kisassa täällä. Ja Janne Huhta siinä sitten. Kyllä se niin, siis kun se kääntyi. Nyt se kääntyi, mutta kun pyörähti. Ei ole ikinä spinnannut tämä auto mulla. Nyt ne spinnas. Eihän tuota niin käännä vaikka. Sammutaan inkarkalle. Tuli käyttöä ajelemassa. Joku selostajakin sanoo, että ei ihan lähe. Kun ei auto pellaa, niin se ei pellaa. Sitä tiedä, että kuullaan. Niin kun jyrryttää ja jyrryttää. Vakio sitikkaa tuolla puoli ja toisin ohi. Niin. Vähän orpo olo, mutta... Se paremmin nyt tässä toisessa kuin siinä ekassa. Mulla oli ekassa 4 tonnia kierroksia. Ja tuota, nyt oli 3 tonnia, niin nyt lähti tosi hyvästi, mutta kun ei pellaa ja sitten löi vielä 3. hutiin muistaakseni tuossa lähtösuoralla.
saapii vaan nauraa aina itselleen kun ajaa. Mitä? Melko naaru alasta touhu, kun edes kypärän remmiä saa auki. Sulla on vielä siellä se lenkissä siellä se... Melkein. Nauru alaseksi joutuu vielä, mutta sehän se oli vähän tarkoitus. Kuhan harrastella saa? Ylikylä vettä. Aivan ylikylä. Ei ollut tänne. Hyvät oli nuo uudet hanskat. Ja sitten mennään. Lähdetäänkö me kuvaamaan? Joo, kuvataan loppuksi. Näin siltä lähdetään keskeltä tulee Anttila, lähtee hyvin. Mitä teet? Koitan ladata koostetta, vaan ei ole oikein nettiyhteyksiä. Ja kohta lähdetään kahtamaan, että ketkä pärjäsi. Ja mennäänkö se meidän tykkikaupaksi? Mikä tämän kisan? Pommi ennemminkin. Kisan nimi oli J.R. Arkala. Olet laittanut sen. Se pistä pois, niin ei heijasta siihen. J.R. Kup Arkala syksy. Ei se kyllä semmonen. No niin, se tässä lukki. Joo, ei ollut netissä. Sormet niin kohmeessa, ettei mennä. Saa kirjoite. Näytäpä kyntes. Ei ole vielä näytetty. Elää kuvaa niin lähellä. Kuivat kynsinä. Hienot on. Mää ja ostotarjouslappuja oli muistaakseni 39 lappua tuolla tehty ja kaikki oli suojatarjouksia. Ei muuta kuin lähdetään pakkaamaan. Ja tulkaa vielä 22. päivä tuonne paratiisiin sitten ollasi. Ajellaan siellä Martin synttärikisa pois. Meinnätkö mennä? Main. Oikein turvallista kotimatkaa kaikille. No joo, se oli semmonen päivä. Teiltä vois tuota... Pasi muuten hävisi. Kahdestaan joudutaan lähtemään kotiin. Pasi oli niin hätäinen ja sitä paleeli niin paljon, että me päästettiin se tuossa jo enonkyyvissä etukäteen saunan lämmitykseen. Niin tuota, me ajellaan nyt jälkijunasta täällä. Voi että kun näkisi. Oliko sitä sä jättää? Onko sieltä ketään tulos? Ei missään. Toivottavasti että ei. Joka peilistä paistaa aurinko sekin. Pitääkö laittaa nämä päähän? Rolle. Ei kun Kalle. Tää on nopeen näköinen. Mut läänin veijari, kuka sen ties. Joo, ei laiteta tämmöstä YouTubea. Saapii hävetä. Jos osaa hävetä. Ihan pieni lasku siitä Pasin hirveän voitonjuhlista. Ei ihan. Tänne todellisuuteen. Ei ihan päästä Pasin tasolla. No ei, mutta ei meillä ole autokaan sitä tasoa. Pasilla oli niin hyvä auto, että ihan samaa mitä olisit tehnyt, niin olisin voittanut. Vaan puotellaan. Se oli semmonen auringonlasku. Puotellaan kotiopäin, käydään tuossa syömässä. Ja sille, ettei kerkeä nälkäkiukku tulla, niin... Eipä siinä mitään. Tähdet.
tässä on semmonen supertähti, että ei oo ennen nähty. Ei varmasti moni edes huomannut, että tänään ajoin tuolla kilpaa. Sehän oli nätti päivä. Kello on vartin yli 8 ja ollaan jo melkein koto-osalla, niin päässyt aikaisin saunaan. Viikon päästä, eli tulevana lauantaina 15.10. ollaan kuvaamassa Nivalassa, Jokkista. Siitä en tiedä yhtään, tehdäänkö me sieltä reissusta vlogia. En minä tiedä, onko siinä mitään vlogiaihetta, että me ollaan siellä penkällä töneet tämän päivän ja se on siinä. Mutta katsotaan, jos joku idea tulee, mutta sitten kahden viikon päästä, 20.20. on meikäläinen ajamassa Oulaisissa, meinasin Oulutsoneeksi mennä. Oulaisten paratiisissa ajamassa Jokkisrassa ja Matikaisen Martin juhlakisassa. Millä ei oo, kun se on kauneusmessuilla. On minäkään pärräyttämässä silloin, niin vielä olisi kaksi jokkisviikonloppua tässä tulossa ja sittenpä se alkaa joulupoutus. Pikkujoulu olisi. Niin, pikkujoulutkin on jo sovittu tuossa Tassumäki Motorsportin kanssa. On jo mökki varattu. En tiedä, onko sielläkään ihmisten nähtäväksi matskua, että tehdäänkö sieltä videoa vai ei, mutta ihan siellä viimeksikin. Koitetaan jotain videoita vielä tuossa loppuviikon aikana. Loppuvuoden aikanakin touhuta, että ei ihan olisi sinne tammikuuhun asti hiljaista kanavalla. Laitetaan jonkun sortin kausikoosteita ja muuta, niin pysyy kanava elossa. Vaan tällä videolla ei tämän kummempia. Muuta kuin saunaa.